tabletti on Nokian ja N-Gagein sponssaama. Ja tässä arvotaan 3 random palkintoa, tai siis palkinnot ei ole randomia, mutta voittajat on randomia. Palkinnot ovat ihan mahtavat, sieltä löytyy internet-tablettia, sieltä löytyy N81 ja kaikkea muuta herkkuu, N jotain muuta, mitä mä en muista. Mutta se selviää sitten, kun saadaan voittajat tänne takelle tämän keikan jälkeen. Ja Nokian edustaja, annetaan Nokialle mahtavat aplodit! Hyvä Suomi! Eli kolme random porukkaa tänne sitten tämän jälkeen. On joku tekniikan ihmelapsi, joka voisi antaa mulle klaari, että missä vaiheessa sitä aloitetaan. Ja just ennen kuin aloitetaan, niin pyydän, että siirrytte pikkasen pois sieltä omalta monitorilta, että ei ole nassu ihan siinä kiinni, koska sitä kuvataan monesta suunnasta, että saadaan tää spektaakkelin aualle, niin jos teidän nassu on siinä tiellä, vaikka se tosi komea onkin, niin se näyttää kuolelta pikseliltä. Mut koska mä menin tossa batterihuuruissa viime kerralla lupaamaan jotain, niin mun on pitää siitä kiinni, niin mä aion näyttää teille tekkeleen siitä aikatemppuja, niitä on tasan 3. Ai minuuttia, sori, en mä voi näyttääkään. Eli minuutin aikaa niin sit lähtee, niin katsotaan tän jälkeen, koska kerkee vielä. Eli minuutin päästä lähtee show pystyyn. Ja jos teillä ei ole vielä se urli siellä selaimessa, niin pistäkää nyt hyvät ihmiset sinne muutamaksi minuutiksi se pyörimään, niin saatte nähdä, että miltä toi näyttää. Ja jos tosiaan on pimeä ruutu siinä vieressä, niin pistäkää siihen vähän valoa ja oikea urli. Enää yksi kysymys siis jäljellä. Oletteko valmiina? Joo! It's time for Mega 3! What? Oh. Paina F11. Ai niin, voi vittu. Jos ei lähde taas minuutin kuluttua, niin mä näytän taas ihan dorkaus. Haha. Olen omena. Nyt tapahtuu jotain. Yeah! Aha. No niin, Mega 3! Yeah! Woo! Nyt on kello jopa näyttää joltain. Viimeksi siitä sanoa. 2, 1, 0! Sitä on häiriintäinen näköistä. Kiitos kaikille osallistumisesta. Loistavaa. Tästä saatetaan tehdä ehkä myös perinne. Seuraava ajo ehkä ASM 08. Katsotaan mitä käy. 08. Seuraava.
Siinä pitää sitten lukea third one, mutta ei kai se haittaa. Tahtoisin pyytää lavalle Nokian edustaja Juho